Tervetuloa Nepal Houseen, joka sijaitsee Kampin kupeessa aivan tennispalatsin lähellä. Liike sijaitsee Fredrikin kadulla, jonne pääset helposti julkisilla kulkuneuvoilla. Nepal House on perustettu vuonna 2015. Liikkeestä löydät itsellesi nepalilaisia käsin tehtyjä tuotteita, kuten koristeellisia juhlapukuja, koruja ja muita asusteita. Saatavilla on myös miesten vaatteita. Kodistasi saat tunnelmallisen erilaisilla nepalilaisilla sisustuselementeillä, esimerkiksi patsailla, kulhoilla tai tunnelmallisilla valaistuksilla. Nepal House on myös kauneushoitola, jossa voit saada itsellesi kauniit kulmakarvat suositulla lankatekniikalla, jonka avulla kulmakarvasi eivät kasva niin nopeasti takaisin. Kulmien muotoilutekniikassa käytetään vain lankaa, jonka avulla kulmien siistiminen on nopeaa, helppoa ja kivutonta. Ja myös kulmakarvojen lisäksi on mahdollista saada muualtakin kasvoista ylimääräisiä karvoja pois. Rankan työpäivän jälkeen on ihana päästä rentoutumaan nepalilaiseen tunnelmaan. Nepal House tarjoaa myös muita kauneushoitoja, kuten nepalilaista kasvohoitoa tai päähierontaa. Kasvohoidossa poistetaan iholta epäpuhtaudet. Kasvot kuoritaan, höyrystetään, hierotaan ja laitetaan rentouttava naamio. Nepal House on auki joka viikonpäivä. Hinnastot ja alennukset löydät infoboksista. Toivotamme kaikki tervetulleeksi!